Kuitenkin yleisö näkee pitkän pätkän tätä rallitouhua. Keltainen Esko sieltä tulee ja näin. Tässä on tuo tilanne ja Rautavirta johtaa. No niin, näin sieltä taas tullaan. 103 tulee sieltä. Itse asiassa tässä vaiheessa olimme siellä 102 Pekka Ala-Nikkola Kurikan urheiluautolla, Heikki Ala-Nikkola Kurikan urheiluautolla, tuon Eston Meksikolla ja tuosta välistä pois, koska 103 Keijo Luukkonen Karvi Kopolan riisintiin tuo seuraava. Tuolla senioreiden puolella, eli Karin kytöllä tuli kovaa kahdeksi.